katsottu, että innovaationa niin kuin hienoja laitteita, että kai se helpottaa niin kuin kulunvalvontaa, sitä sä voit seurata mitä koneella tehdään, kuinka paljon sä teet sillä, millä intensiteetillä. Kyllä. Et se on niin kuin ajatuksena tosi hieno, mutta käytännössä tämäkin niin kuin vasarointihomma yleensäkin, niin se on niin vaihtelevaa. Harvemmin tämmöisiä, niin kuin, ei Suomessakaan nyt ihan hirveästi ole niin isoja monttuja, että missä hakataan niin kuin aamusta iltaan asti koko ajan. Kuten sanoin, niin se ensi niin kuin ennakkoluulot oli sitä mieltä, että joo, että ei välttämättä lyö vertoja hydrauliselle vasaralle, mutta sitten kun pääsi kokeilemaan, niin kyllä se niin kuin huomasi, että se on sama versus sähköautossa ja vanha dieseli, niin se lyö heti. Se antaa heti kaikki tehot ja se, että kun se tulee se virtalähde tulee ulkoisesti, että se ei tavallaan ole riippuvainen millään tavalla koneen kierroksista, niin se teho on sama, vaikka ajaisit konetta tyhjäkäynnillä. Eli hallinta käytännössä, jos on uusi kaveri, joka ei ole ennen hallinnut konetta tai opettelee vasta, niin se voi tyhjäkäynnillä käyttää konetta, mutta vasara antaa silti samat tehot, mitä se antaisi täysillä kierroksilla. Niin se on ainakin hieno ominaisuus, mistä tykkäsin.